yhtäkkiä kiihdytät, niin se lyö oven kiinni. Ovet lukkoon, ei kukaan ole samalla. Se on käynyt siellä. Kello 8 lähtee täältä. Vaihteet tänne Ilomantsiin päin. Thank you.
Poliisi ei voi tehdä yhtään mitään, koska tämä auto sisällä ei liiku mitään, ettei voi tehdä yhtään mitään.
mä junan mukaan. Joo, joo, joo. Niin se punainen siellä? Joo. Niin. Sitten oli tuota niin, Jyväskylässä niin oli auto, joka oli kävillä riippunut. Tai lopulta nähdä. Jyväskylässä oli auto, hommasin siellä, joka oli kävillä peitetty. Rouva ajoi sitä, yks rouva. Melekone elää. Mitäkö katastusmies tuosta väristä tykännyt? Oli niin semmonen 25-vuotias, niin äärimmäisen hieno tyttö oli siinä, joka ajoi sitä kävyautoa. Niin, kun on kävy selällä. No mikä laki ilmeisesti ei estä peittämästä, jos ei mitään hallintalaitteita pestä tuota niin kävyillä autoa. Ei varmaan silloin. Näitä auton väriä, jos se muuttuu oleellisesti siitä, mikä on rekisteriluutteessa. Sitten varmaan joutuu jotain. Jos se onkin ruskea. Niin. Kysyin, että oliko katastuksessa mitään ongelmia. Mä sitten kun se siinä palloili, sanoin, että ei mitään ongelmia. Sanoin, että tää oli ihan täysin teknisesti hyvä. Kyllä se on uskomatonta. Kyllä se on se muutenkin lähtenä. Käpyy. Kyllä joo, tuo on kyllä niin. Tarvon tuommoisia näkkiä. Tosiaan kävyitä näin kaupassa. Onhan ne liimattu sellainen. Liimattu, joo. Että kaikenlaisia niin kuin hommaa täällä maailmassa. Ainakin kun me pikaliimaa mennyt. Postimerkki Metessuilla on usein nähtävissä näytillä semmoinen siinä rättisitikka, mikä on taas verhottu postimerkeillä. Ja sit siihen on vedetty lakka päälle. Siinä on muutama kykynen vanha pongaaja. Tämä on avattu juhlajuna, mutta se avajaisjuna on se ollut teemme.
8 tai 9. Mutta on esimerkiksi kakosyhjot pääjohtaja Esko Rekola ja nyt ne tulee tosiaan Porkanasta. Porkanalla tai avarilta ja radasta. Porkkanalla on kyllä. Suomen museo on laisuudesta vaan se. Okei. Saatko selville, oliko se 8 vai 9? En mä osaa erottaa niin. Mä näytän sen vaan, että pikkusen näkyy se juna siinä. Tää se kun juna näkyy, onko sitä lähinnä sen kiehu? Okei, joo. Sehän on se 9 oli. Sehän on lukevaa tuolta, että sehän tehtiin lähinnä vaihtoehtoista liikennettä. Mä olin jo etsijalla. Siinä on se tie eka pekka. Siinähän on kasissa vähän kauppakoulusta säädettävä penkki. Ja maantinta piti on myös sen sisustuksessa kai lähinnä. Mä tiedän, se penkkiin kysyä. On se tietysti monta valmiutta. Kolme joo. Nehän on kuvittu. Sitten tietysti kasissa on vähemmän ovia. Joo, se on paikallista liikennekäyttöä. Se yksikin siinä on ovia. Ovien määrästä se tuntee. Niin oli, että ne ei googlen kartan kuvan. Niin. Joo.
saa nähdä, että miten käy. Se oli korkissa, oli se linkki siihen kuvaan. Ja sitten no, sitä paikan, ei löytää sitä paikan sitten. Joo, ennen kuin tallilla katsottiin, kun oltiin viikolla silloin kuulossa siinä. Ja märkättiin sitä katsottiin. Siinä käy bilettiä myös. Minä myyn bilettiä. Joo, joo, ei susta käy ilman sieltä takaisin pitäis päästä. Pitää viheltää joka paikassa. Tuossakin äsken oli samalla kohti, oli eri suuntiden merkitys. Yeah.
Tässä on tosiaan vanhat merkit. Joo, vielä. Thank you.
lampaan hyytiin, se on sillä seuraavalla asemalla. Samassa kartalla. No hyvä. Se auttoi tuonne Heinävaaroinkin. Joo, he ottaa siellä. Koulusta asti lähtenyt. Se on ihan oikea tilanne. Mä en oikein tiedä, miten pitää kysellä, miten se on mennyt. Täällä on rataalla. Mä näyttäen koulun. Hän näyttää niin hyvältä. On kyllä hyvältä, että ei ole sen varmaan kerätty koneita eri. Vastaaja ei ole pilkkiä ruokamaan jossakin. Vaalea pitkä. Huomisen sen, että pitäisi olla se on niin, että sillä on sisässä päin. Thank you.
saa. Tämä on ensin Tampereen.
monta kuvettia siinä käymässä. Sieltä on aina muutama tarkastusmaksu poikkaa. Tulee alkuun. Täytyy pistää vähän aikaa. Naurataan minulta, niin mä tästä pistän siitä. Thank you.
Kiskoja. Se on tämä. Se on tämä. Se on tämä.
täällä on ilotaloa. Oli tässä ollut silloin se, kun oli henkilöjuna, niin 9.5 tässä on takana. Eiköhän ne olla aloittanut 9.5. Onko täällä vanhoja aikatauluja? Joo, mä oon jakanut niitä, mutta niitä ei oo enää muuta. Ne on kaikki tuolla kierrossa. Jollakin on tämmöinen vanhoja aikatauluja, mitä on varmasti. Niin tuohon Nurmes-Kontiomäki, niin miten sitä henkilöliikennettä, onko siitä ollut minkäänlaista? Sitä on se rataa. Eli se nousee niin kuin 80 vaan? Niin, 80 rataa sitten. Entä sitten mikä se olisi niin kuin henkilöjunille, jos siihen henkilö... Pystyisikö olla... Se on 120. Eli että ei sitten niin kuin henkilöjunille ei tulisi niin kuin 120. Siinä vaikuttaa se, että jos näin on jinkkuupäivää rakennettu, niin se on kaikille yhdessä noin 80. Mutta siis Savonlinnan Huutokoski välillä on... Niin. On 120 siis. Siitäkään ei junia juuri ole ajettu ollenkaan. Juuri meinasin kysyä, että onko se tilanne yhtään parantunut. Tuossa oli alkuvuodesta, että onko siellä 7 junaa ensimmäisen 2 kuukauden aikana kulkenut, että onko siellä tullut mitään. En tiedä,
vähän sitä liikennetilannetta nyt siellä. Joo. En ajele itse sillä radalla. Onko se mahdollista, että siihen tulisi henkilö? Niin. Niin. Aivan. Mitä arvioi? Thank you.
Ilomantsin ja Rajärvi, niin kuinka paljon myöhemmin se loppuu?
jälkeenpiissa. No niin, kun tehdään sen jälkeen. Monta henkilöjunaparia silloin päivittäin? Härajärvelle oli 3 henkilöjunaparia, vaan meni Ilomantsiin asti ihan joku yksi. Oliko ne ihan silloin loppuun asti sillä lailla? Että vähennettiin niitä sitten? Niin, se silloin vähennen liikenteen loppumista tänne ei ollutko yksi ainoa. Että... Just. Oli 70, kun se oli. Thank you.
Thank you.
tuossa muuten on ollut paljon seisakkeita, mutta sitten tämä Heräjärvi Ilomantsin väli on ollut aina, että tällä välillä ei ole ollut yhtään seisakkeita. Joo. Aika taas. Työskentelyhän. No niin, työskentelyhän.
vähän katsoa. Tuossa se on se asema, vaan se on vähän upotettu tuolla. Kyllä, tuolla teollisuus on tämä kiennoks. Mä katson, että onko täällä muuten jumaa, kun loputtiin päälle kohta merkkiä. Joo, on se ihan näkyy. Tuossa on niin se näkyy. Tuolla on päättymyskin. Tuossa lähtee, että se on siellä kaikki, mitä täältä vastataan. Niin on tässä. Tämä on oman putkassa. Kyllä se pitää lupaa olla istuneen asti. Se olisi pitää huomata, kun on käytännössä. Direktiivi. Meinaisitko kuskimen kuvan tehdä sen? Kytkin litsa. Älä ruttu. Joo, mä oon loppuun vähän lyhyen päälle.